Pöysti tilanteen loppuun asti. Ja siitä ei Gillis pääse yrittämään. Pöysti loukkaa itseään tilanteessa myös. Ja Bluesille tulossa siis, tulee siis rangaistus. Pöysti menee nilkuttaa nyt sinne penkille. Ja saa jonkin verran tuossa maalin edustalla siipeensä. Tässä vielä Joonas Valkosen laukaus. Sim Liivik menee tilanteessa maalivahdin päälle. Hän siinä kompuroi, menee kyllä ryskäämällä. Kompuroi Piiparisen jalkoihin ja siitä tuo rangaistus. Märkä Simolle tulee. Ja Liivik lähtee. Partakarvat ajeltuna jäähypenkille. Hän on myöskin mukana Movember-kampanjassa. Vielä tämän näköisellä varustuksella, mutta se tässä marraskuun aikana muuttuu. Jaha. Nyt on vaikea sanoa, että minkälainen tuomio ja mistä siellä Trevor Gillis lähtee, mutta hänelle ilmoitetaan, että voi poistua. Ja sinne myöskin Gillis lähtee. Viime kaudella Gillis pelasi Vitiens Podolskissa KHL 24 ottelua ilman tehopisteitä. Jaha, se on sitten 5 plus 20 keihästäminen tuo Gillisin rangaistus, eli se tulee sitten jälkitilanteesta jostain, joten IFK ei pääse ylivoimalle ja toivottavasti tuo on meillä tallessa. Pöysti nousee ja yllä, ja se on ihan selkeä sinne. Jos olisi joulu, niin sanoisin, että kilisee kulkuset, nimenomaan Pöystin kulkuset. Ja tästä syystä hän meni tuonne hieman puhallellen vaihtopenkille, joten ei sitä tarvitse ihmetellä. Trevor Gillis on tästä ottelusta ulkona, 5 plus 20 keihästä menee jäähyn syynä. Ja nyt pelataan 4-4 vastaan, ja en tiedä, teräsbetonissa, jos falsettiin mennään, niin Pöystille paikkaa.